muuten prepotan. No se ei nyt jää siitä kiinni. Kyllä jää. Niin jos sä käytit alkotu. Miks toi jou meni vispaa? Vittu, en tiedä oikeesti. Olisko se ollut verkeä progressissa? Overhaltti. Keskellä on tuo uuden. Tule. Lyöä kesken. Tuo on niit ihan... Moppa tuu oikealle, täällä on mä viisi. Mä tuun myös oikealle. Mä otan sen lähimmän siitä, joka on oikealle. Mä menen kanssa auttaa oikealle, ottakaa rankedit ne kaks sieltä. Mä otan tota, mikä on tossa laavaskin. Tossa on yksi ihan trapin vieressä. Ne on yks killaat tossa. Mä katon tällä puolella, mä autan takassa tossa. Mä tulen sinne o... Tota on clear. Ah, se on ok. No. Sitten tullaan tähän vasaraan vaikka. Tappakaa se yksin. Kolme, kaksi. Meno. Tää on. Vasar. Tulee. Taunta. Kolme, kaksi, yksi, meno. Pystyn rallin. Kato vaan Saara, sit safe saa. Tää on. Tää onko trappi? Kohta tulee Sony. Mopo, otetaan noin kaks tuolta. Mistäkin on lähimmältä. Mut säästä Mopo pushbackiin sinne oikealle. Joo, joo. Saaks tää ekkaa jonkun tunnin? Joo. Mene vaan Mopo sinne jäs. Voi kyllä placing. Mulla kans täältä tulee mun targetit vähän kaukaa läpi. Sit Sion ei hyvä. Siin on kaks hyvin, älkää ottako sitä toista vaan. Tapaks sä killasen toisen siitä? No mä tapan molemmat.
Mä voin hoitaa tän toisen. Mulla heitä. Lokilla blazin. Se voi tappaa jo. Tää kuolee ihan nano. Pistä vaan. Tarraki. Mä ero. Laulat kesken. Sitten laavojen jälkeen seitsemän. Laavat kesken. Joo, lokkikin tässä sinne reuna. No. Nyt kaikki tähän keskellä. Sitten mä laitan tätä rauhallista musiikkia soimaan taustalla. Noni, sitten voi mennä. Pahja. Otan rääkin. Pakalla tulee sisään. Sitten pitää pökkästä äkkiä. Pökkäse. Sit kite. Äkki ohi tosta alueesta. Tautti. Red flame meidän oikealla puolella. Nyt voi pökkästä vaan tää sopivasti. Joo. Yes. Ja sit tuo portailla yks takana. Saaks pökkästyä? Sit kite. Mä avittelen sitä. Ei tarvi kiteen. Mä tökkäsin sit, se menee hienosti. Varo, älä tule tänne sitä. Sit kiteen. Kiteen. Puutit tohon bossin lähelle. Mä lähen kuulomaan sitä. Pökkään. Tuokaa tähän se, nyt tulee sitten uusi alue. Sitten tähän näin. Täällä. Nyt nukekkaan. Pyytäkää tränkkiä siis. Ei tässä lähistöllä ole. Bossi on mulla. Joo. Joo, heti. Messaa sitten tsiikaille ruutin taakse. Red flame bossin oikealla. Bossin oikealla. Tauttaan kohtaan. Tulee ihan tonne taakse. Okei, ota vaan. Tauttaan. Tai etuosaan, mitä toinen. Ei tarvi lähteä vielä mihinkään. Ja ruutees. Ei tarvi mennä sinne uuteen. Mä olen uudes jo. Mä menen kans tonne uuteen. Red flame. Red flame portailla. Mä sain yhden hullan. Mä taunttun. Inneri tulee kohta pistikö vallalla. Sanoiko jos kaivatte hyvinin jossain kohtaa? Rankkikin on vielä. Joo, killa saa. Mennään. Red flame tossa bossissa. Mä lähden viemään. Joo. Okei, okay. Mä otan muutama.
tänne uuteen alueeseen. Uusi Frosti on ihan vieressä, mutta se varmaan menee kyllä. Mä tänne. Pidä tätä täällä. Näkyy Grapplemiin mulla? Ei. Bossi ihan jala alla. Joo, bossi jala alla. Sitten tohon tuli uusi tohon bossi vasemmalle. Joo, ja sit tuolla, mihin mä pingaan siellä on, mihin mä pingaan siellä yksi. Näkö? Mä taan. Näin. Rolaa. Ja oltiin siis. Me kaatoo. Ja Dreadplay mitä Suck my ball! Suck my ball! Oh yeah! Yes! Oh yeah! Vittu siinä! Ykkösellä. Ykkösellä. Vitu hienoa, vitu hienoa.